Dodissa rampittaa moro, jatketaan Ultramoonin läpipeluuta täällä Aftergameissa edelleen. Säädetään menemään ja viime kerralla hoidettiin Maxie sekä Cyrus. Ja nyt sitten kaiken logiikan mukaan tämä on seuraava ovi, mihin ollaan menossa. Ja sitten täällä varmaan, mikäli tää tulee silleen generaatiojärjestyksessä, niin meillä olisi sitten toi Plasman johtajakaveri, eli sitten toi Ketsis täällä seuraavana. Tuleeko tosta semmonen hälytys, jos tohon menee? Katsotaan. Joo, kyllä sieltä hälytys tuli ja silloinhan sieltä... ollaan takaisin Entransella. Onks mä niinku... Okei, tätä pitää painaa. Ne siirtyy noin päin. Okei, tää olikin vähän... Vähän erilainen. Okei, se olikin noin. Mä luulin, että se suunta, mihin noin nuolet osoittaa, on se, mikä hälyttää, mutta ei näköjään. Ja tuolla on lisää noita perus Team Rocket-äijiä, mutta niitä vastaan ei nyt ihan hirveän aktiivisesti olla menossa, kun ne niiden matsit on ollut tosi tylsiä. Et ihan, se on siistiä, että Team Rocketteja on taas täällä, mutta tota, niin ei kyllä oikein innosta mennä noita perus rokettikaifareita vastaan tän enempää. Okei, no näköjään. Heti kun pääsin siitä puhumaan, niin nyt on pakko ottaa tätä vastaan matsi, mutta on tää huone ainakin helpompi suorittaa sen jälkeen. Tuossa olikin vähän isompaa puzzlea, mutta täytyykö niinku tässä vaiheessa sanoa, joko ollaan nyt pari jaksoa tätä Team Rocket-juttua hoidettu, niin on tää nyt ollut jo paras aftergame-kontentti, mitä Pokemonissa on ollut tähän mennessä. Et mä en laske tähän mukaan nyt semmoista, että jos vaikka joku Battle Frontier on auki ja muuta. Kun se on semmoista niin kun pelkkää matsia ja mätän vaan niitä eteenpäin. Joka on niin kun varmasti joillekin niin kun kaikkein kovin juttu, että jos Battle Frontier on olemassa, niin okei, sitten mä vedän joku 4 kertaa sen oman in-game-peliajan sen aftergameen, joka on niinku tosi kiva juttu niille, jotka siitä on kiinnostunut. Mut mä en oo ite ihan super iso sen Battle Frontier-fanaatikko, niin se ei oo oikein mulla listalla missään kärkijutuissa. Et mä mietin lähinnä nyt sitä, että minkä näköistä mahdollista story-sisältöä se tarjoaa vielä sen läpäsyn jälkeen. Niinku esimerkiksi oli se ihmeen Omega Ruby ja Alpha Sapphirein juttu. Ja sitten... Joo, nyt pitää vähän käännellä. Ja sitten oli se Looker-episode-homma. Ja mun mielestä se Looker-jutus oli niinku idea ihan kiva, mutta sitten se toteutus oli vähän itseään toistava, niin se ei sitten ollutkaan niin super jees. Ja nyt tähän pitää kääntää vielä noin. Eiku, ei pidäkään. Joo, tää itse asiassa onkin astetta hankalampi. Mut niin, nää puzzlet, mitä täällä on ollut, niin tietenkin olen ehtinyt jo hieman turhautumaan ainakin niihin värijuttuihin, mutta lähtökohtaisesti mä oon kyllä tykännyt, että täällä on tämmöstä mukavan erilaista, että ei ollutkaan vaikka, että joka huone olisi ollut pelkästään tätä värijuttuja, vaan se oli vaan sen yhden paikan juttu. Mutta oli kyllä ihan hemmetin hankalia verrattuna näihin muihin. Mut sitten ne perus, missä niillä nuolilla liikutaan, niin se oli tota niin, tosi mukava, kun niistä mä tykkään. Sitten käännetään. Yritetään saada toi itemi tuolta nyt, kun kerran täällä ollaan. Käännetään tää tonne vasemmalle. Alkaa hahmottua, miten tätäkin puzzlea hoidetaan. Tää varmaan kääntyy nyt tonne ylös. Joo. Ja sitten... No niin, nythän me päästään tonne. Saadaan tää kama tästä. Cell Pattery. Katsotaan, mitä se teki ihan nyt, niin kun se tuli vastaan, kun ei ole mikään ihan kaikkein yleisin itemi. Kun tulee Electric-tyypin attack suhun, niin se boostaa attackia ja se toimii vaan kerran. Joo, niin se lataa sen patterin. Tosi spesifi. En tiedä itse, että kuinka paljon tuollaisilla itemeillä on käyttöä, mutta... muuta kuin niillä esimerkiksi niillä air-balloonilla, tai oliko se vaan pelkkä balloon, että sä et tota niin, ground ei osu suhun ennen kuin suhun lyödään, niin se on semmonen paljon hyödyllisempi efekti kuin se, että jos suhun lyödään sähköllä, niin sitten saat tiettyä stattia, koska se ei kuitenkaan tainnut negeittaa sitä iskua millään tavalla, että jos sä vaikka heittäisit tolle
Eka hyvä esimerkki, mikä tulee mieleen, on Gyarados, koska sehän ottaa ihan hullusti damagea sähköstä. Niin heität ton batterin sille händyysiintä sitten, vaikka ei sille välttämättä käsi ole, mutta niin kuin kuitenkin. Niin se saisi sitten attack boostin, kun siihen lyödään sähköllä. Mutta jos se sitten tosiaan ei negeittaa mitään sitä damagesta, se Gyarados sitten saa kivan attack boostin samalla, kun se kuolee siinä. Että se ei kuulosta parhaimmalta mahdolliselta vaihtoehdolta. Jaha. Sieltä tuleekin sitten semmonen jyssäytys ja hampparia ei sitä oikein taida näköjään kestää. Lopputulos oli kyllä kuitenkin ihan positiivinen, koska ne mukit aina vaatii tosi monta hittiä, että ne kuolee, niin eipä tosiaan haittaa, että se räjäytti itsensä. Meillä noita reviveitä kuitenkin on vielä jäljellä. Mulla oli vähän semmonen fiilis, että sieltä tulee varmaan joku Golbat-Krobat skenaario, mutta Fiiro kuulostaa ihan yhtä hyvälle Sisun näkökulmasta, kun meiltä löytyy tätä Rockslidea. Siihen tipattiin se Fiirovi ja sitten tuohon vielä toi toinen roketti ennen kuin päästään todennäköisesti sitä Getsistä vastaan. Sillä tulee olemaan varmaan aika hurja tiimi, ottaen huomioon, että miten tuossa meidän Black Nuzlockessa kävi. Niin sillä on tunnetusti aika kova tiimi. Täältä Tentacruel, yksi kappale, mutta se oli kyllä napattu tosi teeman mukaisesti hyvään palloon. Se oli tuossa Great Ballissa, joka sopii tuolle Tentacruelille ihan täydellisesti väriteemaan ihan kohillaan. Käytetäänpä täältä Psykikki. Se oli mun mielestä aina vähän erikoista, että tuolla Tentacruelilla ja Tentacruelilla pystyy olemaan se ability, että jos niiltä yrittää imeä HP:ta, niin saatatkin damagea. Se, että kun eihän toi Gigadraini muutenkaan oo superia noihin, kun ne on poisonia. Mutta joka tapauksessa sitä ainakin nuorempana niihin tuli monta kertaa käytettyä, kun ei muistanut, että semmonen ability oli. Tai sitten se vaan sitten, no sehän on vaateri, käytetään Gigadraini. Ja sit sä otitkin sieltä damagea. Ainakin suurin piirtein tolleen se ability meni. Ja tossa tuo kurset body aktivoitu, ja mulle tuossa viime jakson kommenteissa selitettiinkin, että se toimiikin niin, että siinä on prosentuaalinen mahdollisuus, eli joku 30%, että se aktivoituu, jos suhun lyödään. Eikä silleen, että se aktivoituu silloin, kun sä kuolet, joka oli sitten toi. Ne oli vähän noita eri abilityjä. Mun mielestä semmosia kuitenkin oli esimerkiksi tuolla ehkä Drifblimillä. Sillä ainakin oli se Aftermath, mikä vei sulta HP:tä, jos sä hakkasit sen, mutta en muista tarkemmin, että miten ne meni, mutta kuitenkin tommosia abilityjä on olemassa. Pidetään tuo hamppari tuossa kärjessä vielä, koska mä en tiedä millä se Getsis, kysymysmerkki, aloittaa täällä. Katsotaan, onko se täällä. Ei kun täällä onkin Lysandra. Getsis tuleekin vasta jännä. Tää ei mennykään generaatiojärjestyksessä. Okei. No tässähän tämä. Voisin sanoa kyllä aika suorilta, että kaikkein surkein pahis näistä kaikista, mitä me täällä tullaan tappelemaan vastaan. Fabakin on varmaan parempi jossakin otetaan tähän laskuihin mukaan. Ja myöskin huonoimmasta pahistiimistä. One will open the path for you and help you move forward, after we trickle my ultimate weapon, destroy all the tears in the world. Okei, no kiva juttu. I believe being a chosen one means you have the potential to chunk a future. Just. Tota noin. Me ollaan tämmöisessä punaisessa paikassa, mutta me pelataan ultramoonia, niin painetaan sinistä. Painetaan sinistä, katsotaan mitä tapahtuu. No mitäs tapahtuu? Kerroppas nyt. You are not the chosen one. Ultimate weapon is fully activated. You will be able to stop it. Mutta nyt pitää ottaa matsi. Olisiko tässä nyt sitten voinut niinku skipata tämän koko matsin? Vai mitä? No sillähän tuli aika pelottava ilme. Nyt olisi kyllä tosi mielenkiintoinen. Semmosta ei ole Pokemonissa ollut ikinä. Mutta olisi jännä, kun se sanoi, että sinulla on hetki aikaa painaa sitä toista nappia. Että nyt olisi tullut timeri tuohon ruudulle, ja nyt sitten on, että koetapa voittaa tää vaikka johonkin X minuuttiin. Se olisi teoriassa ollut ihan jännä nähdä, mutta aina tuommoiset timerit on niin kuin lähtökohtaisesti tosi ärsyttäviä videopeleissä.
kun kuitenkin se, että sulle sanotaan, että on kiire ja ei tuu kello ruudulle, silloin sulla ei oikeasti ole mikään kiire. Me voidaan hakata vaikka 7 päivää tätä miesautessa turpaa ja vaikka struggleilla mättää sitä vielä toiset 18 päivää sen perään. Ja tämä galaksi ei tästä mihinkään lähe, eikä tämä maailma eikä mitään, vaan ihan rauhassa saadaan olla. Thunderboltti, katsotaan oltaisiko me jopa nopeampi. Se ei käyttänyt sukkerpantsia, se on hyvä. Ja jes, tämä tipahtaa ykkösellä. Katsotaan saadaanko Ultra Beastis sweepi tehtyä tästä. Ja tänään me saadaan special attackia, se on hyvä. Täällä on kyllä tosi hyvä biisi. Siinä täytyy antaa pisteitä, mutta mitään muuta pisteitä Lysandre ei saa. Paljon se oli ero? Tää oli 90 pinnaa, 85. Joo, kyllä me pommitetaan sitten. Ja meiltä täällä on nyt 2x toi boosti tossa nyt, tai 2 stagein. Elikkä onko me nyt niinku periaatteessa special attackin tuplaantunut, ja nyt on jo vähän yli. Sieltä tulee Gyarados, siitähän me päästiinkin tänään jo puhumaan. Sieltä tulee Intimidate, joka tuolla VGC:llä on kuuminta hottia, mutta mehän käytetään special attackereita. Oi hitto, kiistone. Elikkä siitä tulee nyt sitten, se taisi olla nyt Water ja Dark. Siltä lähti se flyingi pois, mutta edelleen se tuossa kyllä nätisti lentelee. Moldbreakeri tuli, eli siihen voidaan nyt osua Earthquakeillä, joka on kanssa jännä detaili. Mutta eihän se tätä sähköiskua kestä kuitenkaan. Katsotaan, mikä legenda, onko sulla Yveltal vai Xerneas? Okei, sulla on Yveltal. Me ostettiin sininen peli, mutta sitten täällä tulee nyt punaisia legendaarisia, jännä. Menee tolleen hassusti ristiin. Mitäs tää oli? Oliko tämä vaan niinku Flying a Dark? Tai jotain tämän tyyppistä. Kyllä mä ainakin Flamethrower ja Thunderboltin siihen heitän. Kyllä se ainakin vahvasti sinne lentelee. Joo, tää oli helpoin näistä kaikista. Sopii ihan hyvin siihen, että mulla on kaikkein vähiten respektiä myös tuota Team Flarea ja tuota Lysandrea kohtaan. Että se oli kyllä ihan hirveä trainwrecki. Niin teki kyllä ihan hyvää vaan tuhota se tuolla meidän Ultra Beastillä, joka on meidän ydinase, ja se yrittää omaa ydinasetta siinä sitten aktivoida. No mehän mennään tästä painamaan. Mitäs tästä tapahtuu? Tuleeko nyt toinen ase aktivoitumaan? Mm-hmm. Siellä tulee teleportti kääntöihin. Ja toi kääntii. You have stopped my ultimate weapon. Taas kerran. Take one more step towards your goal. If my world had a trainer, the battle could have been different. Eli siis, tällä hetkellä Kalos on siis niinku vissiin nuketettu. Ja Lysandre on edelleen hengissä siellä bunkkerista jotain. Mielenkiintoista. Jotenkin se sitten siitä selviytyy. Mä haluaisin kyllä nähdä niinku demonstraation siitä, että jos se oikeasti meinas sillä Yveltalilla, tai tässä tapauksessa Yveltalilla, koska sillä oli se, niin tuhota maailman. Että miten se jäi henkiin, että se pääsi tulemaan tänne näin. Hidden Dark Behind Mirror is unlocked. Eli Giovanni ja Getsis on jäljellä. Ja Getsis näistä alun perinkin mua pelotti vähän niinku eniten. Ja Giovannilla saattaa olla toi Mewtwo. Että vähän ekstra jännittää. Aha. Okei, eli täällä on kyllä kaikkein tyhmimmät vaatteet näistä. Se on niinku ihan ihan selvä juttu. Center of the Castle, Intruder Running Wild. Puppet. Missäs äiti on? Doctor of the Residentti. Olen Getsis Lasmasta. Summonet. Another world. Much like other leaders. No need to worry. You will find President ahead. Blissfully asleep and dreaming. Kuollu vai? Noniin, pysähdyppä siitä sitten. Onkohan tuo niinku olevinaan skoutteri vai ei, kun se ei mene tonne korvan taakse ollenkaan. I believe I finally have the answer. My purpose is to travel between worlds, freeing all Pokemon from foolish people. Mut sehän vaan hui, eihän se ollut se sun juttu ollenkaan. Consolidating all the power in all the worlds to myself. Niin on niin, siinähän se tuli. That's if this beautiful idea, I need to have Pavns, leader of Rocket, man of pure evil. Hyvää settiin. I have found that humans with their predictable ambitions helpompi sontiruloida, kyllä.
Ja sitten sinusta tulee joku kaikkien maailmojen kuningas ja silleen. Mutta meikä tulee vähän ottaa matseja. Ja Plasmallahan oli tunnetusti kovat musiikit. Mutta Jetsiksen musiikki taisi olla just tämmönen vähän hitaampi. Katsotaan, minkälainen setti tästä tulee. Ja mastereitahan sieltä taas lentelee tuttuun tyyliin. Ja kyllä tää kieltämättä kuulostaa aika tämmöselle JRPG-vikalt bossilta. Kofakrikus. Ehkä mä aloitan Sludge-bombilla ja katsotaan, miten tää tästä lähtee kehittymään. En oikein tiedä, että mitä. Okei, se oli not very effective. Sitä mä en muistanut ollenkaan. Ja kun me ei olla Kofakrikusta vastaan taisteltu kertaakaan, niin tossa ei myöskään lukenut siitä sitten sen tarkemmin. Tuo burnihan meitä ei haittaa oikeasti pätkääkään, joten vetään Dragon Ballsen. Tuo Kofakrikus ei kyllä ihan hirveän montaa spesiaalitäkkiä tästä nyt sitten selviä, jos mä pääsen lyömään näitä normieffektivejä. Ja onneksihan se oli kuitenkin critical hitti se. Okei, niin oli myös toikin. Meiltä taas, joo, burni lähti pois. Niin toi eka hitti oli onneksi myös kritti, vaikka se olikin not very effective. Eli molemmat päästiin krittaamaan toisiamme. Paitsi että sä melkein veit meidät ykkösellä. Vedetään sieltä Special Attack Boosti. Vähän expaa. Mä kyllä varmaan en usko, että tää tulee pärjäämään tää hamppari tätä matsia kokonaisuudessaan. Joten mä nyt tykitän täällä niin paljon kuin pystyn. Voi olla, että tääkään ei enää tästä kuole. Joo, niin sit sen jälkeen me vaihdetaan Pokemonia, koska nyt sieltä varmaan tulee joku Head Charge. Kyllä, tää taas on Rock-tyypin isku. Ja se taas ottaa myös recoilia siitä, ellei sillä ole se ability. Okei, joo, kyllä se otti. Ja sieltä tuli vielä Poisoni. Nyt voisi olla aika hyvä hetki vaihtaa tuohon Seamuriin ja käyttää Bullet Punch, koska se ei tosta selviä kyllä noilla HP:illa. Ja tuolla Poufalantilla tuskin oli minkäännäköistä. Okei, sillä tuskin oli minkäännäköistä priority-juttua, mutta Full Restore toki on kyllä aika isolla prioriteetilla. Jotenkin ehdin unohtaa, että nää voi hiilata edes, koska se Lysandre ei hiilannut ketään. Ja sitten tuossa äskenkin toi Kofakrikus meni aika pienille HP:lle, mutta sitäkään ei hiilattu. Kai näillä on sitten joku yksi Full Restore per naamari, mutta ne ei käytä sitä ennen kuin ne on niinku tosi low. Se tipahti siihen ja sitten tulee Bisharppi. No se on itse asiassa tosi hyvä matchup meille. Kaksi tämmöistä tosi samannäköistä Steel-Pokemonia, punaisia, mutta suhun onkin sitten superia tämä Brick Breakene. Laitetaan näin. Sinne tipahti. Seuraavana vuorossa Hydreigon. Sieltähän se nyt sitten tuli. Ja sillä on vielä joku legendaarinen jäljellä. Mä yritän bullettaa sitä, koska sillä varmaan on flamethroweri, niin se tulee tekee kipeätä. Mutta oi hitto, bulletti oli kritti. No niin, hyvä. Okei. Se olikin Dark Pulse, joka meni sitten ohi. Joten mä bullettaan uudestaan. Joo, ei valittamista. Se olisi voinut päättyä paljon surkeammin. Mutta tällä kertaa se ei ollut mitenkään ihan tappolevelinenkään. Toisin kuin okei, se tuli Reshiramin. Niin toisin kuin sitten tossa Blackissä. Se oli vähän jytympi. Ja tää oli Fire ja Dragon, joten me vaihdetaan Helmeen, koska meillä pitäisi olla aika kova tyyppi etu tuota vastaan nytte. Koska jos se käyttää Firein tai Dragonin, niin sen pitäisi olla not very effective. Kyllähän toi liekitys tuosta silti aika paljon damagea tekee. Tehdään toi Sparkling Aria. Dragoni taisi kyllä resistaa bateria, joten tämän pitäisi tehdä varmaan normi damagea. Mutta me saadaan nytten se meidän starteri ability torrentti aktivoiduttuu, koska meillä on low HP, mutta ei se kyllä silti tarpeeksi tehnyt. Tehdään sitten ihan suosiolla yksi hyperpotioni, että me saadaan hoidettua tämä Reshiram tällä helmellä. Eli se krittaa meitä. En muista olla... okei, niin hyperpotihan on... Hyperpotionhan ei tosiaan hiilannutkaan täysille, vaan pelkästään ton verran. Mutta sieltä tuli yksi isku ohi, joten me saadaan kyllä kerran tehtyä tää Sparklingi. En muista ollenkaan, kuinka paljon damagea toi teki toi Blue Flame, tai et oliks siinä mikä se poveri. Mutta kyllä se ainakin kovaa taisi olla, ja sitten satasella
Akkurasullahan se taisi kuitenkin olla myös. Kyllä me taidetaan nyt tehdä niin, että... Joo, annetaan vaan ton tehdä toi Blue Flare, se oli, eikä Flame. Ah, okei, okay, no kyllähän tää käy näinkin päin. Mä ajattelin, että mä sitten vaihan johonkin ja viimeistelen ton, mutta se sitten menikin ohi. Satasen akkurasu tosiaan, mutta meillä on niitä ihmeen friendship-juttuja. Siimuri nappas levelin. Ketsis tipatti siihen random trainer from who knows where. Ihan täältähän me ollaan. Teen Team Plasman omilla käsillä. Olen täydellinen. Okei, okay, eihän siinä. Hävisit, me pois. Oh no. Mitä se nyt tekee? I can't be defeated. Kylläpä se sekos siitä. All your pokeballs. Eli mun pitää heittää tyyli vaan mun starteri pois ja kaikki muut mä saan pitää. Koska ne on eri palloissa. Kiehkie. Oho, tähän oikeesti niin kun alkoi käyttämään väkivaltaa niin kun kaikki muutkin pahikset teoriassa vois käyttää, mutta ne luovuttaa Pokemat sen jälkeen. Throw away Pokeballs right instant. No en mä haluu. Oho, teleports behind you. Oho, teleports in front of you. Sieltähän se tuli. Mitäs mä olisin painanut OK? Olisikohan taas mulla tullut joka tapauksessa. Muistatkos herra Serlokin? Vikke sanoi, että tarvitaan vähän ultrakoodaamista Power Glovella. Täältä näin. Ketsis aiheuttaa ongelmia. Joo. Colors of this world. Okei. Okay. Elikkä jostain muusta maailmasta Colors varmaan niinku räjähti tai jotain. Okei. Okay. Tehtiin sitten tommonen joku wormhole ja imettiin se takaisin sinne sen omaan maailmaan. Mutta toisaalta se on voittanut siellä, niin ei sekään nyt ihan hirveän huono ratkaisu ollut. Tai siis, jos miettii Ketsiksen kannalta, niin se pääsi takaisin sinne, missä se on voittanut. Colres Machine 1102 toimii. Mistähän toi numero tulee? Dimensio Channel. Okei. Okay. It's not some woman to be taken lightly. Okei. Okay. No, homma hoitu. Turning at the paradise back to its original form. No siinä menee hetki vissiin. If he can remove that man's twisted desires, Colres Machine should be able to revert everything back to normal. Okei, okay. No sepä kuulostaa kätevälle. Se menee tonne tutkimaan ja me sitten jatketaan tästä näin. Mä voisin kyllä nappaa hiilit. Noin. Homma toimii. Ja sitten taidetaanpas tehdä niin. Mä vähän mietityttää, kun tässä on niin kuin periaatteessa kohta mennyt tämmösen normijakson verran jo. Mutta minusta tuntuu, että tuolla tulee varmaan jotain muutakin kuin instanttina Giovanni. Niin mennään ainakin vielä vähän pidemmälle. Katsotaan, että mitä siellä on tarjolla. Ja joidenkin jaksojen välissä mä käytin, okei, siellä on instanttinen Giovanni, ei mitään, käytin, mulla oli mun mielestä 2 rare candyä, ja mä käytin ne molemmat joihinkin, mutta en siinä muistanut aikaisemmin mainita. No jos tää matsi tulee nyt, niin sit tää matsi tulee nyt, koska mä en todellakaan tallentanut äsken, enkä olettanut, että tää tulee instanttina, vaan että sieltä olisi tullut jotain bonusta vielä. Kyllä, Reppuroketin johtaja. Parempi organisaatio, Rainbow Rocketti. Nyt on kyllä hyvän kuulonen remiksi. Siinähän se makailee. Käytin Ultra Beastin voimaa nukuttaa. Ja se niin kuin legit tappoi sen. Siis ainakin siltähän se kuulostaa, mutta totta kai se nousee siitä. Se on jotenkin aivopessys sen. Build an army of Ultra Beast. Okei, eihän siinä. Kuulostaa ihan hyvälle. Sitten saadaan Turbo Sun ja Turbo Moon ensi vuonna. Tarvii paljon skilliä päästä tänne asti. In my team Rainbow Rocket. Kyllä kuulostaa ihan hyvälle. Yes.
hyvä, että ne aina kysyy. Ja sitten kun sanoin, niin on se, että lol, hyvä vitsi. Että miksi sä sitten edes itse kysyt? Kun eiköhän se sun juttukin ollut vitsi, niin kai mäkin saan sit vitsiä sanoa yhdessä. Such a thing should never happen. Some reason it also makes me feel nostalgic. Noni, sit mentiin. Sillä oli kyllä tosi tiukka toi biisi tuossa ennen matsia. On tää Giovanni kyllä aika äijä. Kyllä mä silti sanoisin, että kaikkein kovimman näköinen jätkä on se Alpha Safarin Archie. Siinä on kyllä mies kohillaan. Normi Ductrio. On tossa vähän semmonen juttu, että se on varmaan nopeampi kuin me. Mut mä en kyllä viitti vaihtaa. Tehdään Shadow Balli. Katsotaan mitä se tekee. Varmaan Earthquake. Joo. Aita. Hyvä tommonen ranneliike oli tuolla. Oli vaan se, että no niin, tapas se. Ja sitten... Ai että, meidän fokusbändi. Huijaus aktivoituu. Tästä lähtee Shadow Ballilla. Heitä tää. Ja ihan Ductrio siihen kuitenkaan ykkösellä tipaha. Tehdään uusi. Katsotaan mitä tapahtuu. Sandstorm. Eli... Nyt se Ductrio sitten kuoli, kun me otetaan toi yksi damage vasta vuoron lopussa. Ei hitto, se väisti. Okei. Okay. Eli sillä ei ollut arenatrappia, vaan Sandvale. Eli me ois voitu vaihtaa. Mut vaihdetaan nyt Seamurin tehdä Bullet Punch, koska mä en usko, että kukaan tulee olemaan tota nopeempi. Koska se on kuitenkin aika iso levelinen. Tästä Bullet Punchataan ja... Se osui ja uppos. Tää tuli vähän hankala, kun nyt silloin toi kotikenttä etu, kun silloin nyt tää Sandstormi menossa. Katsotaan, lukiks täällä tarkalleen, mitä se antoi silloin. If damages Pokemon that are... Ei oo sitäkin vaan damagea noihin. It boosts the special defense of rock type Pokemon. Okei, se oli pelkästään rock. Joo. Kyllä varmaan Brick Breakaan. Ei tää varmaan ihan hirveesti tee, mutta... Joo, ei tehnyt mitään. Okei, sieltä tuli taas tuon rannen liike ja sitten sieltä tulee nelinkertais. Nyt lähtee Seamuri. Okei, me jäätiin ykkösellä. Mut meillä ei ole mitään hirveän hyvää, mihin me voitais vaihtaa tuli iskus, vitsi. Joten... mä käytän vaan X-Kissoria ja katsotaan, että tehdään ainakin vähän damagea mennessämme. Tuo kuitenkin aika nätisti resistaa näitä meidän juttuja. Sinne tipahti Seamuri. Seuraavana on... Meillä ei ollut tällä superia tohon noin. Vähän harmi. Helmi pitää ottaa. Toi on kyllä poisonia, joten sieltä tulee varmaan Sludgebombi nyt. Mutta mulla on semmonen fiilis, että me kestetään varmaan yksi semmonen. Ja toi on kuitenkin groundia eikä rockia, joten se ei saa tästä minkäännäköistä special defense boostia. Niin, yes, se riitti. Hyvä. Aika tasaisesti mennyt tähän mennessä. Helmi ottaa siitä 13 lämää. Aina tulee Nido kunkutin heti perään. Me jatketaan tällä samalla Sparklingilla. Ei oltu nopeampia. Joo, Nido Queen on sitten hitaampi. Oho. No nythän me lähdettiin sitten ykkösellä. Tuota. Mitähän me sitten tehtäis? Meillä ei ole mitenkään niinku ihan superhyviä vaihtoehtoja. Meillä ei enää ole yhtään superia esimerkiksi tuohon noin. Pitää laittaa tähän hamppariin ja sitten varmaan käyttää revive, jos tää tipahtaa ykkösellä. Tuolla kuitenkin varmaan on taas perinteinen Earthquake. No Sludgebomb ei varmaan tee mitään, joten käytetään Dragon Ball se. Veikkaan, että se tekee ainakin puolet. Tuolla ei ollut niin hyvä special defense. No se teki alle puolet. On se aika kestävä. Hamppari jäi yhdellä HP:llä. No mehän otetaan kaikki ilo irti siitä ja lyödään vaan uudestaan. Ei lyödäkään. Väärä hälytys. Sandstormi oli vielä päällä. Laitetaan Sisu ja nytten hiilataan varmaan sitten. On kyllä vähän hankala tilanne, koska jos me hiilataan toi Helmi, niin toi on nopeampi ja tappaa sen. Meidän pitää hiilaa Gengar. Missäs meillä on? Tuolla on Max Revive. Ja sitten otetaan kuumotus takas kehiin. Earthquake meni ohi.
ja Sandstormi loppu. No se oli itse asiassa ihan näppärä vuoro meille. Tehän Rockslide, mä kokeilen flintsata tuon. No, eihän se edes osunut. Nyt varmaan tiputaan ykkösellä, ellei tapahdu, se hassuttelu jäädään yhteen. Okei, yllättävän usein se tapahtuu. No, käytetään sitten uudestaan toi Rockslide, osuisiko se nyt? Joo, nyt osu. Se tekee tosi vähän damagea. Ja ei flintsaa. Sitten tulee poison jabi. Harmi, et se ei lyö silleen kädellä sitä, vaan se vaan tolleen heilahtaa ja sitten se tapahtuu. Ja silloin kyllä tosi monta Pokemonia vielä jäljellä. Tää on ollut aika vaikea. Vaikka tää käyttää just tämmöstä tiettyjen tyyppien tiimiä, niin silloin yleensä on helpompi voittaa ne, mutta täällä on ihan hyvä coverage ollut tällä hetkellä. Ja meillä ei ollenkaan niin kuin mikään paras mahdollinen tämmöstä Poison Ground-tiimihässäkkää vastaan. Kummutus nappaa leveliä ja hyvä spesialitekki tuli sieltä. Sitten tulee Rupeior. Joo. No tähänhän meillä ei valitettavasti oo tällä Pokemonilla mitään. Joo, kyllä kuumotus joutuu nyt jäämään tuohon baitiksi. Ja me hiilataan Helmi, koska siltä löytyy kyllä kovaa superia tähän tilanteeseen. Earthquakehän sieltä tulee. Katsotaan, saisiko sillä Curse Buddylla estettyä sen Earthquaken käytön. Nyt ei aktivoitunut. Ystävyys eikä Focus Bandi. Se oli vaan niinku aivan dead. Se oli vielä critical hitti. Helmi kehiin, saadaan leveli, jos me voitetaan tää Sparkling Arja on tehokkaampi kuin Energy Ball. Molemmat tekee kyllä nelinkertaista damagea, koska hassuja Growth ja Rock-tyypin pokemoneja. Joo, Rupeior aivan sairaan dead. Eihän sillä ole mitään mahdollisuuksia tässä, kun tehdään tommonen nelinkertainen. Tuo on kyllä niin surkeeta noissa Ground and Rock-pokemoneissa, että niihin on niin paljon superia. Että nekin, mitä ne periaatteessa tankkaisi fyysisesti hyvin, niin kuin fightingia ja steelia ja groundia, nekin on kaikki superia. Ja sieltä se Mewtwo sitten tuli. Mietittiin silloin viime kerralla, että onkohan sillä ja kyllähän sillä. Meillä ei ole mitään tosi hyvää, mikä tehoa tuohon. Käytetään näitä maksereviveitä nyt ihan kunnolla. Otetaan Siimuri ja Masina henkiin. Masina on nähty kertaakaan, ei hitto, tämän jakson aikana. Mutta nyt meidän on pakko käyttää noita meidän Book-Pokemoneja. Se teki oikein Mega Mewtwoon. Nyt me ollaan vähän kuusas. Katsotaan mitä täältä tulee. Psy Strike? Okei, se ei ollut Psy Shock. Joo, se oli joku tommonen herkku eskusive pommi. Katsotaan, kestääkö Siimuri. Tää voi olla itse asiassa tosi paha, jos se käyttää tommoset Super Mega Damage hässäkkään. Mä yritän ekana tehdä ei-priority-iskun, ja jos me kuollaan ykkösellä nyt tähän näin, niin sitten mä reviventeen ja käytän priorityyn. Yes, oho, se oli kriittiä, me ei kuoltu. Yes, sinne meni. Me ei päästy käyttämään kyllä Masinaa ollenkaan, se on tosi harmi. Mutta tää oli pakko hoitaa Siimurilla. Intensifikt. Tuo oli tosi kova matsi. Utmost care. Such a kid with Alma Mikt. I will later paradise in your hands. Aha. Team Rainbow Rocket will never fail. Aha. No tähän just failasitte. Eiks näin ollu? Katoot sä nyt niinku tästä universumista vai meinaatte sitten räjäyttää tän paikan vai katooks tää rokettijuttu nyt vaan? Mitäs nyt tapahtuu? Kerro nyt, Giovanni. Kerro vähän. I hope we meet again. No niin, mäkin kyllä toivon. Että samoin näkyylää soitellaan. Castle hävis. Sieltä sitten Corres Masinalla tehtiin ultrahakkeroinnit. Hyvä, että sen nytkin pitää hakkeroida menemään. You've done it. Defeated Rocket. Corles. Sieltä tuli hyvä. Ja kuusmaroinen. Pokemon Power Bond. Easy. Rocket Boss. Said everyone who had come with him back to their own world. Mutta jos niillä on noin kova meininki, niin kyllähän ne nyt pärjää siellä omassa maailmassakin. Näkyillään. On se kyllä melkoinen hakkeriäjä. Oispa sen saanut kaveriksi johonkin matsiin. On se ollut tosi siistiä. Nytkö toi herää silleen
aivopestynä. Olisi ollut kyllä hyvä, että saataisiin vielä yksi semmoinen turbomatsi. Mutta ilmeisesti se Ultra Beastin aivopesujuttu ei toiminut, koska me voitettiin Rocketti. Onkohan tässä vielä jotain, vai olikohan tämä periaatteessa nyt tässä? Ai hitto, sieltähän se petturi tuli. Voidaan me ilmoittaa, että toi Faba on petturi. Hyvä, että olet kunnossa. Joo, niin varmaan. Ei hitto, Faba on kyllä älytä näin. Joo, joo. Kusmakin on tolle, ei, levettiläinen. Kuulepas Faba, lähde menee. Erotitteikö se nyt vai oliko tämä tommonen comic relief, että se juoksee karkuun? En ole varma. Ajattelin, että paradeensa on pelastettu. Se on hiilantumassa se lusaminen ja mitäs Faba. Aha, elikkä sitä ei erotettu, vaan se joutuu vaan tekemään jotain kamman roudaamista. Okei. Eikö tossa kohtaa sen kuvan kivempi erota tästä firmasta? 55 piknuketteja, eikö se ole vähän niinku, että ollaan maailman kovin hillopäällikkö nytte? Miksi se oli just 55? Onpa tosi, tosi spesifi luku. Mut meillähän on nyt niinku 13 miljardia euroa täällä käteistä. Auttakaas vähän. Mielenkiintoinen palkinto. Tämä vaat, ota kaikki maailman rahat. Ole hyvä. Aether toimii, Faba ei. Jes, jes. Olipas kivaa seikkailla. Juu, elikkä se. Island Challenge, niin kuin meinasit vai? Sähän kuitenkin lähit menee siinä alkuperäisessä niissä muunissa. Ja nyt olisit niinku, että Gladioni lähti. Mun mielestä oli vähän huono treidi. Mitäs? Voidaanko me vielä otella mitä hittoa? Kiovan ei niinku lähtenytkään mihinkään. Voidaanko me otella vielä Gladionia vastaan tässä? Tai Kuusmaa? Pojalla on talenttia, mutta miten sä jäit tänne? What new world shall I unleash my evil schemes upon? Okei, no nyt se sit hävis. Sieltä tuli vielä hyvä hymy. No, sinne meni. Ei, oot ihan hirveen evil scheme ollut, kun me estettiin se saman tien. Sieltä tuli vielä pelin name droppi. Siellä näkyy kuu taivaalla. Olikohan se Ultramoon. No tässähän me nyt sitten ollaan. Mun puolesta tässä ei taida olla enää mitään jäljellä, mutta tää on nyt silleen vähän awkwardia, että mikäli tää on tän läpipellun vikajakso, niin mä oikeastaan selitin ne mun pelin mietteet jo silloin siinä, missä noi lopputekstit tuli. Että ei nyt niinku silleen ole mitään lisättävää, mutta tykkäsin tästä Aftergameista. Tää ei ollut pitkä, mutta tää oli hyvä. Mun mielestä oli hyvä. Ei ole valittamista. Sieltä tuli kunnon matset. Ja toi Geovanen matset tuossa lopussa oli tosi jees. Cyrus oli tosi jees. Ja toi Ketsis matsi oli kans niinku jees, mutta toi Lysandra vaan teurastettiin. Mutta mikäli tässä on vielä jotain, voi ottaa vaikka matsin yksinkertaisesti ilman, että täytyy vetää jotain 40 jaksoa lisää Kuusmaa vastaan vaikka, tai sitten Gladionia, niin sitten me tehdään vielä joku yksi jakso tätä, mutta jos ei, niin sitten tämä oli varmaan tämä läpivelun vikajakso. Tosiaan mä en tiedä, niin mä odotan, että mä saan vastausta tuolta, tai sitten mä yritän vähän googletella. Mutta mikäli tämä on viimeinen jakso, niin kiitoksia katsomisesta. Ja seuraavana läpipeluuna vuorossa on sitten Let's Go-meeninkiä. Ja mikäli tämä ei ollut viimeinen jakso, niin sitten joudun sanomaan jotain samantyyppistä ensi jaksossa. Vähän awkwardiksi menee, mutta ei mun mitään. Kiitoksia seurasta. Ensi kertaan, se on moro.